98 vuotta sitten 18 talviurheilijaa teki historiaa osallistumalla kaikkien aikojen ensimmäisiin talviolympialaisiin Ranskan Chamonixissa. Pian alkavissa Pekingin talviolympialaisissa tämän päivän huippu-urheilijat kirjoittavat oman lukunsa olympiatarinaan. Nämä urheilijat ovat pohjoisen tähtiä, jotka tuovat meille kaikille iloa, hyvää mieltä ja esikuvia. Heidän innoittamana me kaikki voimme lähteä liikkeelle, nauttia liikunnasta ja urheilusta meille itselle sopivalla tavalla. Liikunta ja urheilu koskettavat meitä kaikkia. Nautitaan niistä yhdessä.